Tervetuloa takaisin, rakkaat lapsukaiset, Videopukin videojoulukalenterin täältä videotunturilta. Minä olen tietysti Videopukki ja minä kerron teille aina joka luukussa yhden vilimin tästä. Ja te saatte arvostaa, mistä elokuvasta minä puhun. Ja heti kun tiedät, mistä elokuvasta minä puhun, paina tykkää. Ja lopuksi kommentoi tähän alle kommenttikenttään, jos haluat tämän kyseisen elokuvan sinulle kotio Pukin konttiin toimitettuna postin välityksellä, sikäli mikäli he eivät tuhoa sitä matkalla. Tämä on Videopukki täältä videotunturilta ja nyt minä aloitan tämän jakson. Ja aloitetaanpa sitä tietysti takakansitekstin lukemisella. Jep! Asekaupan sääntö numero 1. Älä tule ammutuksi omalla tuotteellasi. Venäläissyntyinen asekauppias, nönnötinönnötinee, kiertää työnsä puolesta maailman kriisipesäkkeitä ja yrittää pysyä askeleen edellä kannoillaan roikkuvaa sinnikäistä Interpolin agenttia, nönnönnö. Päänsärkyä aiheuttavat myös muut samoilla apajilla kalastelevat asekauppiat. Rahoista ottoista tunnetut ostajat sekä omatunto, joka alkaa kolkuttaa. Toimintajännärin on ohjannut ja käsikirjoittanut Blop Blop Blop. Ja hän on tehnyt myös elokuvan Truman Show. Jep. Elikäs tää on siis tosiaan, tässä on tämmönen kuuluisa näyttelijä ja sitten tää kertoo tosiaan asekaupasta. Eli tää tarina alkaa 80-luvulla ja sitten etenee siitä aina 90-luvulle, kun Neuvostoliitto sortuu. Ja sitten tämä jäbä näkee sitten siinä mahdollisuuden, että pääsee isoihin rahoisiin, kun se sitten niin kuin serkku, tai siinä joku sukulaisäijä on jossain Venäjän armeilla töissä ja saa ihan vitusti aseita. Kaikkea hienoja sinkoja, helikoptereita, täysin käyttämättömiä. Ja tietysti AK Kalashnikoveja. Tämä on vähän tehty siis sillain niin kuin aika tyylitelty elokuva. Tää on paljon velkaa niinku Martin Scorsesen tyyliselle elokuvan kerrolle. Käytetään tämmösiä hittimusiikkeja ja sitten kertojan ääntä ja sitten kamera soljuu niinku kekseliästi tällä ja etenee niinku nimenomaan kertojan äänellä. Niinku sellainen kohtauksesta kohtaukseen. Ja tää pyrkii maalaan semmoisen hirveen niinku eeppisen tunnelman. Mutta mä en tiedä onnistuuks tää kauhean hyvin tää elokuva. Tää on vähän tämmönen ehkä, miten sen sanon, vähän liian tyylitelty. Eli tää alkaa semmoisella kohtauksella, että niinku luotti tulee asetehtaasta ja sitten tää alkutekstijakso päättyy siihen, kun se on joku menee jonkun lapsukaisen ottaasta sisään. Ja kaikki on niinku samalla otoksella tehnyt. Tää niinku elokuva pyrkii tekemään tämmöstä. Tää on ehkä monessa kohtaa vähän liian nokkela. Ei siinä mitään, että olla nokkela, mutta jotenkin vähän tuntuu tämmönen mielinkieli. Ja jotenkin nämä musiikkivalinnat ja kaikki tää niinku vähän niinku hirveen alleviivattua, mitä tässä on. Siis tätä, moni tätä kehuu, että joo, tää on ihan vito hyvä, sun pitää katsoa tämän. Ja itse asiassa olin nähnyt tämän aikaisemmin, joku katsojista sanoi, että hei, sun pitää nähdä tämän, mä väitin, että vittu, en ole nähnyt ikinä. Mutta kyllähän mä tän olin nähnyt, ja ei ihmekään, että tää ei ollut mitenkään kauhean niin kuin mieleenpainuva ollut kyllä sitten tämä leffa. Ei siis, mä sanon, että tämä on paska elokuva missään nimessä, mutta vähän semmonen niin kuin tekemällä tehty, mielinkielin tehty, vähän niin kuin semmonen särmätön elokuva. Siis hampaaton ja siis sillä, että tässä on vakavia asioita ja niin kuin vakaviin, siis sellainen yhteiskunnallisesti kannan ottava, mutta jotenkin tästä puuttuu niin kuin semmonen. Mä en esimerkiksi hetkeäkään, mä en usko, että tää päähenkilö niin kun oikeesti on niin kun sillain, niin kun ihan paskana tässä, tai niin kun oikeesti näkee sitä, minkälaista tuskaa se tuottaa, vaan niin kun tää on tämmönen vähän niin kun tosi letkeä henkinen tässä, ja niin kun mä ehkä ymmärrän se, mitä tässä on haettu semmoista niin kun yhteiskunnallista niin kun merkittävyyttä, mutta ei välttämättä ehkä niin kun ole osattu tehdä sitä sillä tavalla. Ja tosiaan, kun se kerronta on, kaikki on niin kuin lainattu, niin kuin, no okei, Scorseseen leffat ja niin kuin, siis sellaista, lainattu tämmöistä visuaalista tyyliä Scorseselta ja muilta tämmöisiltä ja ollaan niin kamalan cooleja, niin en mä tiedä, ei, se vaan vaatii sitä jotain. Tietysti tässä on tosiaan, tässä näyttelee Nicolas Cage ja häntä on aina ilo seurata kyllä ja tästäkin roolissa hän kyllä niin kuin vetää siis todella niin kuin, kyllä niin kuin, siis kunnialla kotiin. Ja myös tässä näyttelee Jared Leto, hänen veljeensä. Mitä mä en kyllä hetkeäkään usko, että se olisi venäläinen kyllä. Ja sitten myös sanoisin, kukas tää oli, tää Ethan Hawke näyttelee sitä semmoista pullaria, joka sitten, tämmöistä Interpol-agenttia, joka on sitten tämän perässä. Jep, joo.
ihan kyllä sen kattoo, tämä on tämmönen hyvän päivän elokuva, siis sillä tavalla, mutta en mä tiedä, ainakaan mulla, niin kuin, ei tämä ole mitenkään hirveän mielenpainava tai koskettava. Tässä on hyviä kohtauksia, ja siis niin kuin, varsinkin nämä, mikä tapahtuu siellä Afrikassa, ne on ihan hyviä. Mutta joku niin kuin siis semmonen, mikä tekee esimerkiksi Goodfellasista, samantyylisestä elokuvasta, ja Kasinosta vaikka, niin tekee niistä klassikkoja, semmonen tietty särmä, tietty niin kuin semmonen niin kuin uhkaavuus puuttuu mun mielestä tästä elokuvasta sillä lailla. Mä en ainakaan sitä löytänyt kyllä. Mutta siellä varmasti joku on ihan eri mieltä ja sanoo, että minä on pelkkää paskaa, sinä et tiedä filmeistä mitään. Ja voi olla, että sä oot oikeassa. Mutta elokuva siis oli Lord of War, Nicolas Cage-filmi, ja tämä oli tosiaan vuodelta 2005. Kyllä mä tälle 3 tähteä annan, ei tää nyt sillain... Se ei ole paska-arvosana, kyllä, mutta niin kuin, ehkä niin kuin, no ainakin mulle on sanottu, monet on sanonut, että tämä on mestariteos, mutta niin kuin mä en ole ihan samaa mieltä. Sillä ehkä nyt vähän niin kuin tällä ehkä käytän normaalia kovempaa kielenkäyttöä siihen, mutta niin kuin, varmasti jos mä en olisi ikinä kuullut tästä, mitä mä katsoisin, mutta no, ihan ok, ihan jees. Joo. 3 tähteä, haluatko sinä tämän, pistä se kommenttikenttään alas, kirjoita siihen, että jee, pistä kommentti, mutta muista, että sinun pitää olla kanavan tilaaja, ennen kuin niin voit olla tässä niin kuin kommentoinnissa, tai siis voit olla tässä pelissä mukana, eli minä sieltä kommenteista poimin sitten yhden onnekkaan, ja kirjoitan siihen kommenttiin vastauksen, että lähetä tähän ja tähän sähköpostiosoitteeseen sinun yhteystiedot, niin tämä lähtee sitten sinulle Pukin konttiin ensi jouluksi. Hei, mitä sä oot mieltä Lord of Warista? Onko se sun mielestä mestariteos? Ja niin kun, ylipäänsä Nicolas Cageista. Onko tämä Nicolas Cage semmonen, mikä yleensä kannattaa olla joulukalenterissa? Ja joulun aikaan niin kannattaa olla niin kun videonauhuriin pistetty tai siis niin kun DVD Blu-ray-soittimeen, niin onko se semmoinen henkilö teidän perheessä tai teidän kaveripiirissä? Jep. Perkele sentään, kyllä siis aseita kyllä tekee mieli, että siis voisin kyllä ottaa yhteyttä, sakeli videobukki voisi ottaa yhteyttä tähän äijään, että Juri Orlovi, että voisin antaa sitten ihmiselle aseita joululahjaksi, koska niinku sitten mä voisin olla kunnon oikein asepukki, saatana. Se oli se asepukki, tätä voi saatana sitten kunnolla arvostella. Seuraavalla joululla arvostetaan sitten kunnon rynnäkköaseita ja kaikkia granaatinheittimiä, helikopterita ja mitä ikinä sitten arvostellaan. Siinä on kyllä suunnitelmaa kerrakseen sitten. Oi. Tämä jakso oli tässä ja huomenna sitten uusiin seikkailuihin. Minä kiitän, että jaksoit katsella ja palataan aiheeseen sitten. Moro!